Ban! You! To! Watch! My live birthday broadcast on 13/12/2014 at this Saturday today at 14 o'clock. Watch it! I have included the YouTube link on the video description, so you can watch the live broadcast starting at 14 o'clock Finnish time. Katsokaa minun suoraa syntymäpäivä lähetystä kello 14 alkaen 13.12. 2014 kello 14 alkaen minun kanavallani. Minä laitan linkin videon kuvaukseen. Täytän 29. I will turn 29. Watch it, boys! Katsokaa! Ylivoima! Vai power!